Ma no, va. Äsken loppu tollumisen Pariisin tiestä tollunta. Täkevät tuolla puhistamassa tuon vanhusten tapon pihaa. Pääsevät liikkumaan. Muita aurolle tällä kertaa. Saan tuon lupasille sisään lumiinsa, että sitten ensi viikon alussa. Niin. Hyvät hiekotusmurskat on siellä, niin ei kannata niitä ruveta. Siitä tulee vaan luikas pinta ja ruveta uudestaan hiekottamaan. Hyvä, minä otan tuon. Talon pihaan siitä, niin katsotaan miten sille käy, että tuleeko siitä luikasta. Kaveri tuossa jo tuon pyörätien aukasukin, että tuohan tuo on ihan hyvän näköinen ei ole luika, se on hiekkakin. Mennessä
tänä talvena on mennyt 4 rekka-astia. Hiekotusmurskettu. 50 tonnia on yhdessä lastissa. Että semmoista. Sitä kun rupeaa menemään, niin sitä kas menee sitten. Polanettakin poistaa siitä, niin sillähän se lähtee kaikki ja sehän tuonnehan se mehtään mennyt. Eipä sitä siltä millä pois. Vaan siellä vähän lokko. Melästähän se on tullutkin. Tammuasta. Thank you.
pitkälle tuo. Tuolla olisi vielä metri villa tuolla etupäässä. Ei sitä, ei voi ajaa sinne, ei. Ja mahdollisimman lähelle tuohon tuota korvin pieltä. Mene mukaan. Ihmiset ajattelee paljon. Mennään vielä tupputtaa tuota lunta tai limekettä. Siellähän yksi katsoja kysyy, että mikä se on se limeke, niin se on just tämä valakia, mitä tulee tuolta taivalta. Se on limeke paskaa siellä. Tarpeeksi paljonko yökaveri sen kanssa valvoo ja auraa menemään, niin se ei se enää mukavaa ole. Tahtoo muuttua jo limekkeksi ja vaikka miksi. Tulee sitä lumeen tulosta. Tähän astihan tuo on vielä kohtuudella tuota säteen lumeen. Tänään talvena. Sen kanssa on vielä pärjää. Talossa asuu. Niin semmosia vanhuksia, jotka pääsee vielä liikkumaan. Niin. Ja nämä popsata tästä, että ne pääsee rullaattorilla menemään tuonne syömään. Ja näin poispäin. Ja hoitajat pääsee kuulemaan tuosta.
pyöriäksi jäätynyt, kun ei mennyt keskeltä lähtien alle.
ehkä autoja on pari lisää tuolla. Taas. Se oli arka, ei uskaltanut tulla. Tuo se ajaa yli vielä. Tuossa nyt paljon palannetta ollutkaan. Ja vahha juuksi.
risteystossa vieläkin, vaikka tiekarvalla kävivät siinä tuo testijan porukkaa, niin jyrryttämässä semmoillaan vanhaa ajan karhulla, niin ei sitä sen kummempi tullut, koska se terä yllellä on sattunut ajamaan.
paljon vettä vielä on tullut alas. Meinnäköhän se olla vielä sitä suvituluvatus jonnin verran.
semmoinen, ihan se tuohon tarttuu kiinni tuohon. Vähän lumi, kun ottaa tuota, niin poistuu. Enimmän tuosta päältä. Ensi yönä pakkastuu sinne. Semmoiseksi vähän mutkaiseksi, niin siellä on niinku pakko hiljettä, että ei pysty ajamaan ihan 120. Niin. Laitapas tästä. Kerron täällä ollaan. Silloin
toisella kylällä oli poliisiasemalla. Missä lienevät ollut halkoja varastamassa ainakin poliisit. Eipä niitä harvoin täällä näkyy. Yhden kerran muistan, että ne puhallutti tuossa. Iltavuorosta meni töistä, niin oli puhalluttamassa. Semmosta se on. Vaan ne nykyään turvallisempia ja autot on testattu niin hyväksi, että joo, ikään se nyt passaa. Rautakankalta ilmoitusta, että onko siellä mitään kirkonmenoja tai semmosia. Vai eipä tuota lunta niin paljon ole, ettäkö ne ei pääse kirkkoon, joka haluaa. Niin, antapa nyt olla se. Se olikin erityisen luikas halttumaan ja ne käytävät siellä. Saa nyt mennä hankkaamaan sitä tilalle. Kamera nyt muistiin nauhoittelemaan. Palataan asiaan tuossa.